ovatko kaikki nyt paikalla? Zainevi? Sukitsuki? Kakashi? Nostikka? Paikalla! Mövjö? Tällä takarivissä. Mitä täällä oikein tapahtuu? Kaikki ovat paikalla. Hyvä. Sitten voimme aloittaa. Kuten me kaikki tiedämme, kaikkien rakastama pukki. Voi kuinka hertainen poika. Hänelle pitää viedä paljon lahjoja. Vanha valkoparta on kuollut. Gabriel, sä oot tainnut käsittää jotain väärin. Pukki ei ole kuollut. Hän on vain kipeä. Ai jaa, ihan sama mulle. Korjaus. Hän ei saa yhtään lahjaa tänä vuonna. Ei sillä ole väliä, mitä pukille tapahtui. Hän on sairaalassa. Niinhän sinä luulet. Joten voimmeko jatkaa esitystä? Toki. Tämän tyylikkyyden malliesikuvan ovat luoneet Adolce, Käppänä, Pede ja minä. Kutsumme sitä tyylipukiksi! Kästä kaikki on hieno. Ah! Wow.